Kohde 25. Welcome to Castillo. Nimetty todennäköisimmin Lizardin Starcraftin kastilotehtaiden mukaan, tämä meksikolainen pikkukylä käsittää Calaveras-baarin, jonka asiakaskunta ei ole ehkä rehellisimmästä päästä, paikallisen jengin Los Muertosin hengailupaikan sekä Sombran hakkerointiluolan. Keväällä 2017 parin muun eliminaatiopelimuodon alueen kanssa tuotu kohde on pelimuotonsa nähden ihan perusalue yhdellä pitkällä haikkarilla, isolla rotkolla, jonne vaan typerät hyppivät, eikä kastilo käsitä mahdottomasti merkittävää lorea. Ja käsittääkö? Magrin ja Sombran tiedetään ryypiskelleen täällä jouluisin, ja Junkrat suunnitteli täällä aikanaan yhdessä Roadhogin kanssa Doradon pankin ryöstöä. Suunnitelma onkin tuherrettu servetille, jota jostain syystä ei ole vielä takavarikoitu tai heitetty roskiin. Koulutukseni ravintolatyöntekijänä pakottaa minut huutamaan sisäisesti. Los Muertosin hengailupaikka on kuin minkä tahansa kaupungin keskustan jonnenurkkaus, ja Sombran luola on jokaisen nörtin unelma setuppi tunnelma valoineen ja tuunattuine laitteineen. Ehkä mä saan samanlaisen budjettiin, kun tää koko reissu on tehty.